Se muistutti litistynyttä kananmunaa, joka oli banaanin värinen. Mä olin kuvitellut sen ihan erilaiseksi. Vähän näyttää juustolta siinä mielessä, että siinä on reikiä. Tuoksu. Vähän sai outoa. Tuli nuoruus mieleen. Avaruusalus, joka oli kotoisa. Ketä se voi olla tässä maailmassa, jos et sä ole nähnyt sitä? Koe Futuro. Näyttelykeskus WeeGeellä. Kannattaa käydä katsomassa.